Ja sä oot itekin antanut äänesi leffoissa monille satuhahmoille, muun muassa joo. Liisalle, suomenkieliselle joo. Liisalle, Tim Burtonin fantasialeffassa. Mm. Mikä niistä rooleista on ollut erityisen tärkeä tai no, mieleen jäänyt? Kyllä tietenkin tämä viime joulun Frozen-leffan Disney-prinsessa, kun pääsi tekemään oikeita Disney-prinsessaa, niin se on kyllä tärkein juttu. Niin sä oot Disney-fani, sä oot kattonut moneen otteeseen nämä kyseiset leffat. Kyllä, Disney-leffat on ollut mun lapsuuden niin kuin, tärkeitä. Ne on vaikuttanut hirveästi musaveltämiseen ja kaikkeen niin kuin, musiikin tekemiseen, myös Disney-musa. Ja toki sitten nämä prinsessat on ollut mun esikuvia sieltä lapsesta asti ja mä oon ihaillut heitä, jotka on ääntänyt. No niin. Onko siis, edelleen? Kyllä, siis kyllä Disney-prinsessat, tai siis prinsessat on mun esikuvia, kyllä, mutta sitten, että saa itsekin olla nyt prinsessa, no. Ja että nyt omille keikoille tulee lapsia, jotka fanittaa sitä mun prinsessaa, niin onhan se ihan huimaa, että niinkö pystynyt nyt itse olla se esikuva niille lapsille. No anna Penni sellainen prinsessanäyte. No ei, miten se menee? Täällä mun flunssaisella äänellä tänään ei ehkä olla ihan niin prinsessa, mutta... Nyt ovet on auki maailmaan, en tiennyt, että niitä auki saa. Ja tuhat määrin lautasia nään. On salit nää olleet tyhjät niin, ei juhlia nähneet aikoihin. Vihdoinkin nää portit aukaistaan. Wow. Saapuu tänne juhlakansa, hämillein varmaan mä meen. Mut ihan valmis oon mä muutokseen. Kylmikset tuossa lopussa. Tuli paineita pikkasen. Vaapa sun vuoro.